Moi! Mä esittelen teille uuden kehittämäni tuotteen, tämmöisen liesilistan. Lista on tarkoitettu asetettavaksi lieden ja työtason väliin. Ja se estää ruoan tähteiden menemisen työtason ja lieden välistä näiden kylkiin ja lattialle. Ennen kuin listaa ei ollut, ruoan tähteet paloivat lieden kylkiin kiinni ja sitä oli sen jälkeen tosi vaikea putsata. Ja kaikki varmaan ymmärtää, kuinka paljon pöpöä siellä välikössä on ollut. Eli nyt tää ongelma on ratkaistu tämän listan avulla. Lista on silikoonia ja se on erittäin hygieninen, koska se voi pestä tiskikoneessa tai laittaa vaikka uuniin, niin varmaan pöpöt kuolee sitten. Ja tähän listaan ei sitten, kun se on ajettu kiilto, niin tartukaan oikeastaan yhtään mikään. Lista on erittäin helppo asentaa paikalleen. Se vaan painetaan siihen kiinni. Ja toinen iso hyöty tässä listassa on visuaalinen hyöty. Kunhan se paljon näyttävämpi tää ulkonäkö tässä ympäristössä, kun listat on paikallaan ja ne raot ei enää näy. Etsin tässä yhteistyökumppania, jotta tuote pääsisi isoille markkinoille myös ulkomailta myöten. Mahdolliset yhteydenotot voi pistää sähköpostiin timoh71@gmail.com. Kiitos. Moi.